Jälkeenpäin ajateltuna mä olin oikeasti aika hukassa. Mä tein alussa ihan todella paljon turhia ja vääriäkin asioita mun yrittäjyysmatkalla. Mä keskityin aika paljon semmoiseen ei-oleelliseen ja mä välttelin ehkä niitä hankalempia asioita, jotka olisi oikeasti vienyt mua eteenpäin. Ja mä perustelin itselleni ehkä niin, että mä en tehnyt riittävästi asiakashankintaa, koska mä tein kokoaikaisesti palkkatöitä ja mä pystyn tekemään vaan rajallisen määrän projekteja. Mutta mä luotin liikaa siihen, että niistä kiinnostuneista asiakkaista tulisi maksavia projekteja. Sä et halua jättää sitä sun matkaa niiden yksittäisten yritysten varaan, vaan sun täytyy tehdä riittävästi sitä asiakashankintaa, varsinkin jos sun tavoitteena on irtisanoutua. Mä tein alkuun myös tosi paljon tämmöisiä kokeiluprojekteja. Tässä valmennuksessa, mitä mä oon ihan alusta käynyt, puhutaan tämmöisestä kokeiluasiakasstrategiasta, eli kun sulla ei ole kokemusta ja sulla ei ole vielä mitään portfoliota, niin sä tarjoat sun osaamista yritykselle ja sä saat siitä vastaan suosituksen, jota sä voit sitten käyttää nyt useampia suosituksia taas eteenpäin seuraaviin projekteihin ja saat sitä kautta sitten sitä kokemusta. On myös ihan hyvä sanoa, että mä oon heti mun matkan alusta sijoittanut mentoreihin, joten mulla on ollut se tuki ja se apu saatavilla, mutta kukaan ei tee tätä sun puolesta. Eli jos sä itse valitset keskittyä niihin ei-oleellisiin asioihin ja sä et kuuntele sitä, mitä mentorit sanoo, että sun on tehtävä, vaikka se ei olisi aina se helpoin reitti, niin se ei ole kenenkään muu vastuulla kuin sun. Ja kun alkaa kuuntelemaan niitä, ketkä on jo siellä tai paljon eteenpäin siitä, mitä sä haluat saavuttaa, niin sä oikeasti saat niitä asioita enemmän aikaan. Jälkeenpäin ajateltuna mä olin oikeasti aika hukassa. Mutta yksi asia, joka mua herättelee, on se, että se on se vaihe, kun valtaosa luovuttaa ja ne hylkää kokonaan sen unelman siitä vapaudesta ja siitä yrittäjyydestä. Se on tosi epävarmaa, epämukavaa ja semmoista vaikeaa aikaa. Mutta silloin ei saa luovuttaa, koska se tilanne voi muuttua kuukaudessa tai jopa parissa viikossa tai vaikka seuraavana päivänä, jos sä teet niitä oikeita asioita. Ja myöskin se tunnetaso tulee vaihtelemaan ihan älyttömästi siinä alussa, kun sä oot todella epävarma. Ja mä ainakin muistan, että mun saattoi olla tosi huono fiilis ja tosi epävarma fiilis, mutta sitten taas seuraavana päivänä, kun tuli joku onnistunut kokemus, niin mä olin ihan silleen, että on paras päivä ikinä. Ja mä uskon, että kunhan sä vaan jatkat eteenpäin, niin sä et voi epäonnistua.